Avataan sitä mennä sijalle teemme vitun Genesis Terminal. Sitten pekataan hyvää. Hyi helvetti. Pumppi. Liila. Rajoitettu. 364. Joo, no en tiedä. Täällä ne kuitenkin tippuu vittu hinnassaan vittu nopeasti. Viikon sisässä. Tää on vittu vielä halvin vittu kaikista. Patles Carredikin vittu kalliimpi. Factory New Angel Eyes. Paljon Angel Eyes Factory New. 20 euroa. 20 euroa. Heljeä. Kyllä. Noniin, rahat tuli perrulle. Kyllä mä meikataan tää. Siinä nyt on 0.0269. Joo, niin se taisi lukeekin tossa noin. Käyttöön vaan. Kerro kattoo pelissä. Mikä on homman nimi? Nopeassa. No juu, ihan semissä. Mä tiedän, tää näyttää niin paljon kuluneemmalta, mitä tää niinku on. Tai niinku tää näyttää sille, että tää olisi kulunut vaikka tää on vaikka tämmönen. Mä tykkään ottaa sinisestä päästä kyllä. Mut silmät vähän näkyy, mutta ei sitten niinku loppupelästä huomaa kuitenkaan. Mutta mä tuplabereitä tykkään pelata ihan joskus. Se missä mä niinku, jos mä saisin tää paskempana kuntona, ja kyllä on varmaan vitun rumat silloin, kun tää näyttää nyt sille vähän paskalta.